Tietysti kun on semmosen juttu, mitä tulee kertoa oikeasti vielä varmaan niinku mummona. Mä kerron sitä teille nyt kuitenkin. Tää vähän liittyy ton viisi aiheeseenkin tää vanhuus. Mä otin provinssista viime viikonloppuun perjantaina. Oli tää sama hetki, että jes nyt päästään vielä viimeinen biisi vetää, jee. Ja sit ne järkkärit ei päästä tänne lavalle, jäi keikka siihen. Elikkä musta on ihan sairaan kivaa päästä vetää tän biisi teille. Mä toivon, että mulla on mukana. Ja mä toivon, että mun lapset eikö saa kuunnella, kun mä kerron tätä meidän kiikkustuolista. Arvatkaa, mitä kävin provinssissa silloin vuonna 2015. Mummu, hei, silloin ei oltu kädessä. En sano mitään, mutta hei! Laulakaa messissä, nauttikaa kesästä. Yes. Netflix sarjoja sydän purkista. Voisin siivota, mut kenen takia? Yeah.
huoli toisistaan, juokaa välivesiä, vaikka on viinifestarit. Joka kännit, tehkää mitä haluatte, nyt on maanantai, meillä ei huomenna töitä. Ihanaa kesää, kiitos!